No, tässä työssä on tutkittu alue- ja kuntakohtaisia kasvihuonekaasupäästöjä ja hiilen nieluja. Tämä työ liittyy laajempaan tutkimuskokonaisuuteen, mitä rahoittaa Suomen Akatemia ja Kiinan tiedeakatemia. Meillä on 2 tutkimusaluetta, toinen Keski-Kiinassa ja toinen Hämeenlinnan ympäristössä 14 kunnan alue Vanajaveden valuma-alueella. Tämän työn tarkoituksena on kehittää laskentamenetelmiä kuntakohtaisten kasvihuonekaasutaseiden laskemiseksi. Me kehitimme Suomen ympäristökeskuksen ja Aronia-instituutin kanssa yhdessä kuntia varten tällaisen helppokäyttöisen laskentatyökalun, jolla voi laskea näitä kasvihuonekaasupäästöjä ja hiilen nieluja kunnissa. Ja sen jälkeen me laskimme tiedot meidän tutkimusalueelle, joka koostuu tästä 14 eri kunnasta. Ja sitten sen jälkeen me vertasimme näitä luontoperäisiä päästöjä ja nieluja ihmistoiminnasta aiheutuviin päästöihin. Ihmistoiminnan päästöt ovat tässä yhteydessä esimerkiksi liikenteestä, lämmityksestä, teollisesta tuotannosta tai jätehuollosta syntyviä päästöjä. Tässä kuvassa on esitetty kasvihuonekaasupäästöt ja nielut niiden ilmastovaikutuksen mukaisesti. Kuvassa havaitsemme, että metsät ovat merkittävä hiilen nielu. Sitä vastoin tutkimusalueella olivat viljelysmaat ja vesistöt suurimmat kasvihuonekaasupäästölähteet. Sen sijaan turvetuotantoalueet ja suot olivat suhteellisen pieniä päästölähteitä. Metsän nielu oli niin suuri, että se muutti koko tutkittavan alueen luontoperäisten kasvihuonekaasutaseen nielun puolelle. Toisena päätuloksena voidaan pitää huomiota siitä, että kasvihuonekaasujen nielut ja päästöt vaihtelevat voimakkaasti eri kuntien välillä riippuen siitä, mikä on niiden asukastiheys ja kuinka paljon metsiä kunnissa on asukasta kohden. Kokonaisuutena voidaan sanoa, että tutkimusalueella noin 3/4 ihmisperäisistä kasvihuonekaasupäästöistä sitoutui metsiin. Metsät olivat tutkitussa 14 kunnassa 13 hiilen sitojia ainoastaan Asikkalassa, missä tutkimusvuonna 2009 suoritettiin voimakkaita hakkuita. Myös metsät osoittautuivat kasvihuonekaasupäästölähteiksi. Tämän tutkimuksen perusteella kunnissa saadaan kuva siitä, mistä kasvihuonekaasupäästöt ovat lähtöisin. Ja tämän tiedon avulla voidaan ilmastotoimenpiteitä kohdentaa sitten järkevästi sellaisiin kohteisiin, missä sen vaikutukset ovat tehokkaimpia. Esimerkiksi tämän meidän tulosten perusteella metsät olisivat varmaan hyvä kohde, koska ne ovat suuri hiilen nielu ja niihin pystytään vaikuttamaan metsänhoitotoimenpiteillä. Sen sijaan esimerkiksi vesistöt ovat päästölähteitä, mutta näihin päästöihin on huomattavasti vaikeampi vaikuttaa ihmistoimilla.